Tervetuloa seuraamaan Ässät Jukurit-ottelun mediatilaisuutta. Maalin peli loppuun saakka Ässille kotivoitto lukemin 2-1. Jukureiden päävalmentaja Olli Jokinen, kommentit ottelusta, ole hyvä. Onnittelut Ässille voitosta. Tasainen ottelu, kuten nämä kaikki Ässä-pelit ollut maalin pelejä tänä vuonna. Tykkäsin meidän peli-ilmeestä ja pelin lähdöstä, vaikka Ässät sen ensimmäisen maalin siihen peli alkuun sai, mutta ensimmäinen erä ja toinen erä, niin saatiin luotua paikkoja ja jollain tapaa hakattiin vähän päätä seinään ja oli vastustajallakin paikkoja, mutta varsinkin toisessa erässä niin saatiin kyllä hyvää momentumia ja siinä olisi ollut paikkoja tehdä enemmänkin kuin yksi maali. Ässät kyllä pelasi erittäin mallikkaan kolmannen erä, että puolusti hyvin ja pystyi hyökkäämäänkin hyvin, että meillä jäi kiri vähän vajaavaiseksi, että ihan mallikas 60 minuuttia, mutta tässä vaiheessa kautta niin varmaan kukaan meidän fani ei tällaista halua kuulla valmentajan suusta, että totta kai no, erittäin pettynyt, että hävitään, mutta kyllä meillä jokainen pelaaja voi peilin katto tänään ja kaikki jätettiin tuonne jäälle, että kyllä mä oon ihan ylpeä joukkueesta, että sitten tietysti sellainen tehokkuus noissa maalipaikoissa, että ihan tarpeeksi oli paikkoja tehdä tarvittavat maalit voittoon asti, mutta tämä nyt on tätä ja erittäin tärkeitä pelejä ja muuta, niin ehkä tässä enemmän pitäisi miettiä, että mitä me tehtiin syyskuussa ja mitä me tehtiin lokakuussa ja miksi me ollaan tässä tilanteessa nyt ja niin poispäin, että peli kyllä kestää, mutta tehokkuus niin on ollut kyllä oikeastaan ongelma koko kauden ajan. Kiitokset sitten Ässien päävalmentaja Karri Kivi, onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta, ole hyvä. No kiitos, en mä tiedä voiko noin hyvää otteluselostusta, niin edes pilata omilla kommenteilla. Se oli just noin, näin täsmälleen samanlailla. Eli Jukurit Ässät kaksikko ollut kyllä tänä vuonna niin tasasta nämä pelit, kun ollaan ja voi. Ja Jukurit oli nopeampi kaksi erää. Se on niin kuin fakta, että semmoiset isot asiat, jotka meille sitten ratkaisi voiton, niin oli toi kolmannen erän maltti. Et siihen mä oon melkein joka vaihtoa tyytyväinen ja sitten Rasmus Korhonen, niin ihan huippuhäkis. Mistä asioista toi hyvä kolmas erä ja parantaminen pelin sisällä kaivettiin tänään? No en mä sitä osaa sanoa, että minkä takia se just oli se paras. Mutta onhan meillä tänä vuonna ollut hyviä kolmansia eriä todella paljon, varsinkin johtoasemassa. Että vaikka siihen mennessä oltiin hivenen Jukureita perässä, niin se onnistui tänään. Ja silloin kun maalivahti pelaa myös tuommoisen pelin siihen tueksi, niin se ratkaisi tänään. Näkyykö tämän pelin tärkeys tänään jotenkin tuossa itse pelaamisessa ja pelissä? No en mä usko, että se sen enempää kuin kaikilla joukkueilla tässä vaiheessa näkyy, että kun jokainen pelaa tuossa jostain, niin kyllä se jokaisella on niin kuin olemassa se, että se on ihan selvää, mutta ei mitenkään niin kuin häiritsevästi. Että kyllä se enemmän se vastustajan vahvuus oli tänään se syy, että me oltiin kaksi erää niin hivenen perässä. Olli, iso peli huomenna teillä Hämeenlinnassa pudotuspelipaikkakamppailun osalta. Minkälaiset lähtökohdat tämä ilta antaa siihen matsiin? No tietysti voitolla olisi paljon kivempi lähteä siihen peliin, mutta meillä on ollut kaksi tappioa tälle viikolle, kaksi erittäin hyvää peliä pelattu ja molemmissa peleissä ollaan tehty ihan tarpeeksi voittavia asioita ja ei olisi yhtään ollut vääryys, vaikka oltaisiin voitettukin molemmat pelit tällä viikolla, niin yritetään nyt päättää viikko voittoon ja nimenomaan pitää sitä omaa suuta ja nenää niin sanotusti siinä vedenpinnan yläpuolella, että kyllä me vielä voi, jos me huomenna pystytään voittamaan, niin me ollaan vielä taistelussa mukaan. Karri, Ässillä harvinainen sunnuntai-lähtö kello 15.00 täällä kotona. Minkälaisia askelmerkein tähän otteluun lähdetään valmistelemaan? No se on hieno kokeilu kaikin puolin. Niin päivänä kuin kelloaika, että tämmöinen perhepäivä, niin se on hienoa, että tämän tyyppisiä pelejä on. Pelillisesti tietysti mietitään sitä vasta huomenna. Kiitokset päävalmentajille. Tämä lehdistötilaisuus on tässä. Turvallista matkaa. Oletan, että Hämeenlinnaan lähdette tästä ja Jukureille turvallista matkaa sinne ja Ässille luonnollisesti tsemppiä sitten sunnuntain otteluun. Kiitoksia. Joo. Kiitos. Kiitos.
Ei tule mitään.